vesijätö päättää sen, että kaula kastuu ja siinä vaiheessa niin, että onko kiire pois vai tekeekö mieltä. Se on apuhuu. No niin, ja olkaa varovaisia porttia. Joo, siinä on hiukan. Mä voin mennä ensin. Niin kuin mä sanoin. Heitä lohduttaa, niin toivottavasti teitäkin. Tässä ei ole muuten tämä syvä. No niin. Menkää vaan, ette palellu sieltä. Siinä on kai porta. Sehän olisikin, jos tulisi kylmä. Tytön palettu. Jaka olla. Hyvä. Hengittäkää. Hyvä. Se on kyllä. Hyvä. Se on kylmää, mutta ei.